Leija seikkailu olisi paikalla. Mä kävin tuolla avomeren laidalla jäiden reunalla maastohiihtovehkeillä ja siellä oli todella kaunista ja upeata ja mä yritän päästä nyt Leijalla samoille paikoille. Ja noit verkkomerkkejä varo. Tämmöistä on ihan poikkeuksellisen hienoja kelejä, että on uutta lunta tuossa jään päällä ja saa siihen kurvailla. Ja se on aivan mieletöntä. Leija on aivan mahtava peli myös talvella. Kitka on pienempi kuin kesällä vedellä. Ja sillä voi tulla aika liukkaastikin. Mä luulen, että mäkin on parhaimmillaan mennyt varmaan 60 tuommoisella leijalla. Se on ihan hyvä haipakka. Siinä ei kannata kyllä kaatua sitten enää. Mutta onneksi tää on oppinut tuossa vähän toistakymmentä vuotta leijailu, niin pikkuhiljaa alkaa olla takana se turaaminen ja töppäily, jota oli alussa kyllä kieltämättä aika paljon. Mä käytän tässä leijahiihdossa niin Telemark-vehkeitä ja laskettelen niillä muutenkin, niin ne on varsin pätevät tähän touhuun, että mulla on tuossa repussa aina mukana tuommoiset teleskooppisauvat, että jos tuuli loppuu tai mä joudun jonnekin tuulen katveeseen, niin telluilla mä voin aina hiihdellä pois, hiihdellä kotiin, sanois joku. Leijan ohjaaminen on periaatteessa yksinkertaista. Mä vedän vasemmalla kädellä, leija lähtee vasemmalle. Mä vedän oikealla, se kääntyy oikealle. Tehon säätö on se, että mä vedän tuota kapulaa kohti itseäni, niin leijaan tulee lisää tehoa. Kaiken tämän toiminnan synkronointi sitten tuohon, niin se vaatii hieman taitoa ja kokemusta. Käännöksissä mä ton leijan ensin lähetän käännökseen ja sitten meen tavallaan itse sen perässä. Joskus mä mun poikia opetin tätä leijatouhua tekemään semmoisessa optimaalisessa kevyessä tuulessa ja pienellä leijalla. Ja ei he mennyt kuin semmoinen 10 minuuttia, he liikkuivat jo tuohon tuossa jäällä, niin siihen suuntaan minne halusivat. Mutta siinä on tietysti vielä pitkä tie, että sä tuolla omin päin toimit tuolla leijan kanssa jäällä ja nämä lähdöt ja rantautumiset tai tulot, niin voi vaatia vähän enemmän kokemusta ja tekniikkaa. Vielä mekin saadaan
talvia tänne Ruuhka-Suomeen. Tuolta aika mieletöntä. Helsinki on tuossa 10 kilometrin päässä ja mä oon täällä Itämeren huomassa. Aika rapsakka, semmonen melkein 10 asteen pakkanen ja mä olin täällä muutama päivä sitten, niin tää meri oli täynnä jäälauttoja ja nyt on koillistuuli puhaltanut ja niin on jäät mennyt. Hyvä kun tänne pääs vielä, että tää jäätilanne muuttuu hyvin nopeasti. Onneksi tässä on hienoa talvea vielä jäljellä ja seikkailuja varmaan riittää.